hautanainen. Reijo! Sohvi. Katso vaan, mulla menee ehkä tää kokonaan suuhun. Ota. Katso vaan, mulla menee ehkä tää kokonaan suuhun. Ota. Jap jap! Jap jap! Ratsastaa! Siellä menee Sara ja Annin hoitoponi. Mikä ton nimi oli? Hoitoponi. Mikä ton nimi oli? Tää hyppäskö se jo? Ei. Vai sieltä se tulee? Mä luulen, että se hyppäs jo. Nyt ei kyllä ihan onnannut. Ja uusi laukka. Onpa hiljaa. Suksen kuuluu vaan. Lutarada, vähän Sohville pahaa, se vaan kattoo silleen. Sitten vaan kattoo sitä lankkua sillä niinku sen mukaan silleen. Jos se kaatuu, meikällä menee selkäranka poikki. No eikä mee. Se on kyllä. Herra Jumala, mikä formu.